Tämä pieni asetus sun verkkokaupan metamainonnassa saattaa aiheuttaa sen, että sä et pysty nostaa sun mainonnan budjettia, sä et saa uusia asiakkaita kannattavasti, etkä sä pysty nostaa sun verkkokaupan liikevaihtoa sen mainonnan avulla. Tämä myös aiheuttaa sen, että sä näet tosin epärealistisia tuloksia sieltä mainonnasta. Facebook kohdentaa sun mainontaa ihan väärille ihmisille ja jopa sun markkinointitoimisto saattaa pääsee valehtelemaan sulle niistä mainonnan tuloksista. Näyttää, että sulla tulee tosi hyviä tuloksia sieltä mainonnasta, kun todellisuudessa ne ostot tulee jostain ihan muualta. Ja mä en ole hirveän suuri fani muuttamaan näitä asetuksia tai säätämään näitä asetuksia, tekemään pieniä muutoksia siellä, koska mä uskon siihen, että mitä enemmän meillä on parempia mainoksia, sitä parempia tuloksia me saadaan sieltä mainonnasta, silloin kun meillä on ne perusasetukset siellä kunnossa. Mutta mä itse opin tämän asetuksen merkityksen about puoli vuotta sitten, silloin kun mä opiskelin Black Friday tai Black Week tarjouskampanjaa mainontaa mun omalle verkkokaupalle, kun me oltiin suunniteltu, että me käytetään niin kuin monta tonnia päivässä mainontaa ja me haluttiin saada mahdollisimman hyvät tulokset sieltä, niin mä tutustuin tähän asetukseen ja se muutti meidän Black Week mainonnan ihan täysin ja se on myös muuttanut mun asiakkaiden mainontaa aika paljon, kun mä oon oppinut tästä asetuksesta. Ja ennen kuin mennään siihen asetukseen, sun pitää ymmärtää, että mikä on attribuuti. Attribuutio tarkoittaa käytännössä sitä asetusta, miten ne asiakkaiden ostot siellä sun verkkokaupassa merkataan mainonnan tulokseksi. Meillä on Facebook-mainonnassa oletuksena 2 attribuutioasetusta. Ensimmäinen on 7 päivää klikkaus, joka tarkoittaa sitä, että mä näen nyt sun verkkokaupan mainoksen, mä klikkaan siitä ja seuraavan 7 päivän aikana mä menen ostamaan sieltä verkkokaupasta, niin silloin mun osto merkataan sen mainoksen tulokseksi. Mutta ongelma on siinä, että meillä on oletuksena myös toinen attribuutioasetus. Se toinen attribuutioasetus on 1 päivää näyttö. Ja se näyttö tarkoittaa sitä, että mä näen sen sun verkkokaupan mainoksen, mutta mä en klikkaa siitä, mä ainoastaan näen sen ja mä scrollaan ohi. Ja mä seuraavan 24 tunnin aikana tuun ostamaan sieltä sun verkkokaupasta Google-mainoksen takia, mä oon palaava asiakas, mä vaan tykkään niistä tuotteista, mä tarviin sen tuotteen, tai mä näen hyvän sähköpostin, niin mä ostan siitä. Niin kunhan mä oon nähnyt 24 tunnin aikana yhden sun mainoksen, niin silloin mut merkataan sen kampanjan tulokseksi. Ja tässä on se ongelma. Erityisesti tarjouskampanjoiden aikana ja erityisesti isoimmilla verkkokaupoilla, joilla on tosi vahva Google, sähköposti, orgaaninen some, paljon palaavia asiakkaita, paljon tuotteita, mitä palaavat asiakkaat tulee ostamaan ja paljon semmoista niin kuin orgaanista muuttomarkkinointia, mikä ei ole Facebook-mainontaa. Niin tämä pätee erityisesti sellaisille verkkokaupoille. Koska silloin, kun meillä on se oletus, 1 päivää näyttö sekä 7 päivää klikkaus siellä, niin Facebook näyttää niitä mainoksia pääosin niille ihmisille, jotka on sitä lämmintä yleisöä. Ne on sun vanhoja asiakkaita, ne on niitä, jotka on vieraillut siellä sun verkkosivuilla, ne tulee joka tapauksessa ostamaan jotain muuta kautta kuin sen Facebook-mainonnan kautta. Ja se merkkaa tulokseksi silloin ne ihmiset myös, jotka vaan näkee sen mainoksen eikä edes klikkaa sitä. Ne vaan näkee sen ja scrollaa ohi. Eli sillä mainoksella ei käytännössä ole minkäännäköistä merkitystä siihen ostoprosessiin, siihen ostopäätökseen. Se on vaan semmoinen, joka vilahtaa siellä feedillä ja Facebook on silleen, tää on nyt mainoksen tulos ja se saa näyttää sulle paljon parempia tuloksia. Ja silloin esimerkiksi, jos on markkinointitoimisto tai sinä itse et tiedä tästä, niin sä näet, että siellä mainonnassa on 5, 10, 15, 20, 50 ROAS, ja sä oot silleen, että wow, tää mainontahan toimii tosi hyvin, lisätään budjettia, vaikka todellisuudessa suurin osa niistä mainonnan tuloksista tulee jostain ihan muualta, sähköpostista, palaavilta asiakkailta, jne. Niin katsotaan tuosta koneelta, että miten me tsekataan, kuinka iso osa niistä asiakkaista tulee todellisuudessa sitä mainoksesta, mainoksen klikkaamisesta ja kuinka iso osa tulee niistä, joilla vaan vilahtaa se mainos siellä feedillä. Tässä on tuloksia yhden mun asiakkaan mainonnasta, jolla on tosi iso sähköpostilista ja siellä on paljon palaavia asiakkaita ja semmoinen ihan semi-kohtuullisen iso verkkokauppa. Ja täällä me ollaan tehty tarjouskampanjaa tammi-helmikuun aikana vuonna 2024, eli viime vuonna. Ja täällä me ollaan saatu tosi hyviä tuloksia, eli meillä on oston mainossato 69 tässä yhdessä mainosjoukossa ja toisessa mainosjoukossa meillä on 49 mainostuotto. Eli jokaisella eurolla me saadaan 69 € tai 49 € myyntiä takaisin. Jos mä saisin tämmöisiä tuloksia mainonnasta, niin mä laittaisin kaikki mun rahat tämmöiseen mainontaan.
ja meillä on myös ostoa kohden, meillä on täällä 1.7 ja 2.6 todella hyviä tuloksia. Miten me tarkistetaan se, että kuinka moni näistä ostajista on tullut todellisuudessa 1 päivän näytön ja kuinka moni 7 päivän klikkauksen kautta, niin on se, että me klikataan tuossa sarakkeet, klikataan vertaa attribuutioasetuksia, klikataan 7 päivää klikkaus ja käytä. Nyt me nähdään, että meillä on 1 päivää näyttö sekä 7 päivää klikkaus täällä oletuksena, ja sitten meillä on pelkästään 7 päivää klikkaus täällä. Niin me nähdään, että mainostuotto tässä oletusasetuksessa on 69, 7 päivää klikanneissa ainoastaan 33. No edelleen todella hyvä mainostuotto, mutta tämä on tarjouskampanja ja aika vähän budjettia on myös käytetty tähän. Ja täällä oletuksena 49 mainostuotto, mutta 7 päivää klikkauksissa ainoastaan 10. Ja huomioi, että tämä on nyt sitä aikaa, kun tämä on 24, mulla ei ollut mitään hajua tästä attribuutioasetuksesta. Ja kun mä puhuin niistä markkinointitoimistoista, niin mäkin oon raportoinut näitä tuloksia mun asiakkaille, että hei, me saatiin näin hyvä mainostuotto täältä mainonnasta, tämä toimi tosi hyvin. Mä oon kommentoinut siihen vaan, että mä en ihan usko, että tämä pitää paikkaansa, täällä seurannassa on jotain vähän väärin, että se seuraa moninkertaisesti tai jotain muuta, ei voi tulla mainonnasta näin hyviä tuloksia, vaikka onkin hyvät tuotteet ja tarjouskampanja. Niin tästä me nähdään aivan valtavan suuri ero niissä tuloksissa. Eli täällä on 10 ROAS tullut 7 päivää klikkauksista ja 49 ROAS 1 päivää näytöstä. Eli täälläkin ostojen konversioarvo 10 tonnia ja tässä on 2 tonnia, niin täällä noin 8 tonnia myyntiä on tullut niistä ihmisistä, jotka on nähnyt sen mainoksen, eli se mainos on vaan vilahtanut niiden feedillä ja ne on sähköpostista tai orgaanista tai mistä vaan tullut sitten ostamaan. Eli 8 tonnia ihan semmoista hukkaa. Sitten meillä on täällä toisen asiakkaan mainontaa, joka ei ole tarjouskampanjaa, vaan ihan pelkästään uusasiakashankintaa täällä mainonnalla. Tämä on ennen meidän yhteistyötä. Heti kun me aloitettiin meidän yhteistyö, niin me vaihdettiin tämä attribuutioasetus, jotta me saatiin paljon realistisemmat tulokset täältä mainonnasta. Niin tämä on heidän itse tekemään mainontaa. He tekevät itse myös tosi hyvää mainontaa, mä oon vaan heitä konsultoimassa siinä. Me katsotaan täältä sarakkeet, vertaa attribuutioasetuksia, klikataan 7 päivää klikkaus, käytä. Ja nyt me nähdään täällä, että oston mainostuotto täällä oletuksena 6.3, mutta 7 päivää klikkauksessa vaan 3.7, tuossa on 3,5, 2,5, 3.03, 2,5, 4.5 mainostuotto, äärimmäisen hyvä mainostuotto silloin, kun hankitaan uusia asiakkaita. Todellisuudessa se on klikanneista vain 3.2. Eli hirveän iso osa näistä ostoista on tullut niistä ihmisistä, jotka on vain nähnyt siellä feedissä sen mainoksen. Ne on niitä palavia asiakkaita, siellä niin kuin on the fence, eli on lisännyt sen ostoskoriin, mutta on hylännyt sen ja palaa joskus myöhemmin sitten ostamaan. Joka tapauksessa tulossa ostamaan, mutta Facebook näyttää sen tuloksena. No nyt sä saatat ajatella, että kiva juttu Sami, mutta mä en halua nähdä mun mainonnassa huonompia tuloksia, mä en halua vaihtaa attribuutioasetusta, mutta käytännössä tässä on 2 isoa ongelmaa. Ensimmäinen ongelma on se, että silloin kun sulla on se 1 päivää näyttöattribuutioasetus tuolla päällä, niin sä saat epärealistisia tuloksia. Sä saatat katsoa, että hei, tää mainonta toimii tosi hyvin, nostetaan sitä budjettia, käytetään enemmän rahaa siihen mainontaan, kaikki on jees, ei tarvitse tehdä mitään kehityksiä, kun todellisuudessa ne tulee sun palavilta asiakkailta sähköpostimarkkinoinnista, mistä vaan, mutta ei sieltä mainonnasta. Ne vaan vilahtaa siellä feedillä ja ne menee ostamaan jostain muuta kautta ne sun asiakkaat. Ja silloin sä et kehitä sitä mainontaa. Jos sulla on markkinointitoimisto tekemässä mainontaa, niin se markkinointitoimistokin saattaa raportoida sulle tosi hyviä tuloksia, kun todellisuudessa ne tulokset ei tuu sieltä mainonnasta. Ja se toinen iso ongelma on se, että silloin kun sulla on tämä 1 päivää näyttöattribuutioasetus päällä, niin se Facebook optimoi sitä mainoksen näyttöä, eli kohdentaa sitä mainontaa niille ihmisille, jotka näkee sen mainoksen ja menee ostaa jostain muualta. Eli se ei silloin kohdenna uusille asiakkaille ja niille, jotka on oikeasti kiinnostuneita siitä mainonnasta. Se käytännössä tuhlaa sitä rahaa niille ihmisille, jotka joka tapauksessa olisi tulossa ostamaan sieltä sun verkkokaupasta jotain muuta kautta. Niin ne on 2 isoa ongelmaa, niin sen takia tämä kannattaa sulkea pois. Ja erityisesti tarjouskampanjoiden aikana me ei haluta tuhlata rahaa niiden vanhojen asiakkaiden
niinku aktivointiin, jotka tulee joka tapauksessa ostamaan erityisesti sieltä sähköpostimarkkinoinnista, vaan me halutaan kohdentaa niille, jotka on uusia asiakkaita tai niitä kiinnostaa se mainos, ne haluaa klikata siitä ja ne tulee sen mainoksen takia ostamaan. Niin sen takia me halutaan sulkea tämä attribuutioasetus pois. Sen takia tämä on tärkeä asia. No miten sitten me katsottiin, että mainosten hallinnassa me nähdään tämä vertailu, miten me voidaan vertailla tätä 1 päivää näyttö versus 7 päivää klikkausattribuutioasetuksia, mutta miten me lähdetään optimoimaan sitä, miten me annetaan Facebookille, että hei me halutaan saada ainoastaan niiltä klikkaajilta niitä tuloksia, me ei haluta tuhlata rahaa niille vanhoille asiakkaille, niin miten me tehdään se. Silloin kun sä tulet luomaan uutta kampanjaa, sä oot valinnut tuolta kampanjatavoitteeksi myyntiä, sä tulet tänne mainosjoukkotasolle, kaikki täällä konversion sijaintisivusto, jne, niin täällä on pieni teksti. Näytä lisää asetuksia heti täällä konversion alla. Näytä lisää asetuksia. Täällä on perustason attribuutio ja inkrementaalinen attribuutio. Tämä on uusi asetus, ei mennä tähän. Inkrementaalinen attribuutio on tullut vasta viikko sitten, tämä on ihan täysin uusi juttu, mennään siihen jossain toisessa videossa ehkä, mutta täällä perustason attribuutiovalinnat ja vanhoilla mainostiedoilla, joilla ei ole vielä tätä inkrementaalista attribuutiota täällä, niin se löytyy täältä, niin täällä on oletuksena näin. Klikkaus 7 päivää, sitoutunut katselu kerta 1 päivä, katselu 1 päivä. Niin suljetaan nämä pois, eli klikkaus vain 7 päivää, ei mitään, ja katselussa ei mitään. Eli meillä on pelkästään attribuutiovalinnoissa 7 päivää klikkaus, ei näyttöjä, ei sitoutuneita katselukertoja. Pelkästään toi klikkaus. Silloin kun sä suljet pois tämän, niin Facebook lähtee optimoimaan sitä mainonnan näyttöä niille ihmisille, jotka klikkaa siitä mainonnasta, ja mainonnan kautta todellisuudessa tulee se tulos. Se ei ole vaan se vilahdus siellä feedillä, kun se näkee sen mainoksen ja tulee joka tapauksessa ostamaan jostain sähköpostimarkkinoinnin kautta. Eli suosittelen menemään tuonne mainosten hallintaan nyt ja katsomaan tuon vertaile attribuutioasetuksia ja katsomaan, että kuinka iso osa niistä asiakkaista tulee klikkaajista ja kuinka moni niistä ostajista tulee siitä 1 päivää näyttöattribuutioasetuksesta. Ihan sama, teikö sä itse sitä mainontaa vai tekikö sun markkinointitoimisto sitä mainontaa, niin voi olla todella isoja eroja. Mä juttelin yhden tosi ison verkkokaupan kanssa tästä mainonnasta, ja he kehu, että heillä on 30 ROAS siellä mainonnassa. Mä olin, että ei todennäköisesti ole, että jos se attribuutioasetus vaihtaisi sieltä, niin todennäköisesti se ROAS olisi ehkä 5 tai 3 tai jotain muuta tällaista. Mutta he oli sitä mieltä, että se ROAS on siellä 30. Niin varsinkin jos sä teet itse sitä mainontaa tai markkinointitoimisto tekee sitä mainontaa ja sä näet, että siellä ROAS on äärimmäisen iso, niin kuin 10, 20, 30, jotain tämmöistä, niin hirveän tärkeää mennä katsomaan, se vertaa attribuutioasetuksia. Ja silloin kun sä teet sitä uutta kampanjaa, niin valitset täältä nämä attribuutioasetukset. Sitoutunut katselukerta ja katselu ei mitään, pelkästään tämä 7 päivää klikkaus. Ja tämä on nyt erityisen tärkeä isommille brändeille, joilla on paljon palavia asiakkaita, sähköpostimarkkinointia, Google-mainontaa, orgaanista somea. Jos sulla on tosi pieni verkkokauppa ja sulla ei ole hirveästi palavia asiakkaita, sä et tee hirveästi sähköpostimarkkinointia, niin ihan sama, tällä attribuutioasetuksella ei ole sulle minkäännäköistä merkitystä, koska sulla ei ole niitä palavia asiakkaita. Tämä on kaikista tärkein niille isommille brändeille. Toivottavasti tästä oli sulle apua. Jos sulla on isompi verkkokauppabrändi, joka käyttää jo tuhansia euroja kuukaudessa siihen mainontaan ja sä haluat päästä kehittämään sitä, niin mene samisuonen.com/puhelu ja varaa ilmainen 30 minuutin konsultaatio mun kanssa, niin katsotaan, miten mä pystyn auttamaan sua tuossa mainonnassa.